Kyllä, se tavoite tietysti on, että vankilassa ei olisi päihteitä. Aina kun saadaan hiukankin pois, niin se on aina pois. Koira on tietysti Satakunnan vankila, mutta asuu mun luona ja on koko ajan mun tykönä. Koira on nyt 3-vuotias ja valmistuttiin tosiaan 2015 elokuussa. Että ollaan nyt sitten vuosi tehty virallisesti tätä työtä. Koira tosiaan työskentelee ja tykkää hakea niitä aineita. Et silloin opetetaan 11 ainetta ja ase opetetaan koiralle. Ja niitä me sitten pääasiassa haetaan tuolla vankila-alueella. Koitan työpäivän aikaan käydä 2-5 selliä läpitte. En kaikki niinku yhteensoittoa, että pari selliä ja sitten pidetään taukoa. Sitten vangit on työhalleilla töissä, niin koitan sielläkin sitten aina pyörähtää ja kulkee, että näkevät, että ollaan taas töissä. Sitten aina kun ollaan töissä, niin meidän tehtäviin kuuluu kirjepostin haistelu. Ollaan esillä vankilassa. Liikutaan mahdollisimman paljon eri paikoissa. Mä tykkään penkoa ja mä tykkään niinku hakea. Ja kun mä olen itse siinä hyvä ja mä olen opettanut sen koiraa, niin se yhteistyö toi. Että oppis katsomaan, että tuolla on. Ja että kyllä se vaatii niinku sitä omaakin poltet siihen, että sä haluat tutkia paikkoja, sä haluat löytää jotain. Ja sit se koira tekee sen työn paljon nopeammin kuin sä itse. Kyllä mä sanon, että ei ilman koiraa kyllä niitä aineita pysty löytämään. Et ne on niinku ne uudet huumeet, niinku niistä ei tiedä oikein mitä ne on. Ja kun kummottivankin niitä annostelee, niin ne menee aikaisemmin. Näkee niinku harhoja, niin se on sitten taas turvallisuusriski työntekijöille ja vangeille. Niin. Et kyllä se niinku on tavoitteena, että siellä olisi turvallista olla kaikilla. Ja se on aina hienoa sit, kun tulee niitä löytöjä, niin sitten tietää, että koira toimii ja sitten tietää, että itse osaa ohjata sitä koiraa, että jotta ei ole tehnyt oikeinkin. Kyllä ne on hienoja tilanteita. Kyllä se niin kun palkitsee koira, niin se palkitsee ohjaajan, kun niitä löytöjä.